Joo, eli mitä me tehdään? Tehdäänkö me nyt mustalla vai millä? Kyllä se käypi se musta. Niin, koska siihen maalaat ne. Kyllä ei ne sävytä kuitenkin. Jos et sävytä, niin sitten ne on ihan pilalla, jos ne tehdään. Niin, mutta kun ei niitä voi jättää tähän päin. Niin, ei voi, se on tosi. Niin. Eli. Silloin teen mä näin sen homman. Katsotaan vielä, että se menee just silleen. Mä syyttän pientä vetoolta. Tossakin vaiheessa mulle loppuu varmaan tuo palaa lanka, niin voi olla, että meidän vaan vetää sen sitten nuo ruskeet. Ihan. Tai sitten, on se vähän paksumpaa tää muuttuu. Pikkusen pitää venyttää tuosta. Aika harvan näkee sillä tikillä, on kuten nää hitsattu. Ammeltu nää entiä. Niinhän ne on. Toinen puoli. Olihan sulla nyt silleenpä, että se niin, paksumpi. Niin kyllä se pitäis tulla se. Ihan silleen. Se puoli, minkä siihen haluu. Niin, kyllä. Päälle. Niin. Ja tämä oli nyt sitten tähän. Ja tähän. Ja siihen tuli pieni mutka. Tehdäänpäs tälleen. Se ei paljon vaikuta siihen. Ei se näytä. Mutta kuitenkin. Sitten tähän nyt. Miten kaukana ne oli toisistaan? Tuolle pikkusen matkan päässä. Tässä on vasta. Olisiko tuossa suora. Tuossa joku 7-8 mm, ei sillä ole niin mitään. Ai, tuosta kun saumasta? Niin, ei kun näitä niin naujen väliin. Niin, no sitä me en voi niin tässä vaiheessa ajatella. Mitä se tälleen? Ei, tuo lähti ihan minne sattuu kuulemma. No, ei se mitään. Niin yritän pitää sen väliin samana, vaikka tuossa tuli tommonen virhe. Niin, se onpa. Ei tuo noissakaan justissa oo. Ei varmasti oo. Kuvitellaan, miten niitä on tehty vauhilla. Siihen aikaan, kun on tehty. Siihen on tullut se tietty rutiini ja siihen tietty tarkkuus tullut. Niin. Ja se on siinä. Hyvä niin. Tietty tarkkuus se onkin. Ei se. Koskahan ei tehdä millille saumoissakaan. Mennään näyttää, että luulet, että ei tässä pääse kovempaa kuin. Miten tiedät, että siihen pääsit? Noin. Sitten pitäisi saada se kiinni se. Se tämä. Niin, sekö on nyt se irto-osa? Joko siitä on kaikki otettu? Kyllä mä sitä imuroin tuossa. Joo. Tarkoitan niin kuin ne. Nämä. Täältä välistä, että ne ei jää sitten enää sinne. Ja niitä pitäisi paljon ennen kuin olla. Vähän hämmöintä otettiin. Joo! Ja tässä on ne jäljet. Ne merkit, nehän oli noin saamon pohti. Annapas, ei kun, tässähän nää on. Ja sitten tämähän, mitenkin se piti tähän tehdä, se pinitaan. Ommella se noin sitten.
Niin, no se taite tulee itsestään. Tietysti se käännetään kyllä. Sinne. Joutuu auki leikkaamaan. Nää kulmat tietysti. Mutta nämä, katsottavas nyt tästä. Niin tuossa on tuo kohta. Noin. Se, että
mitenkä tätä joudutaan syöttämään tänne. Tämähän on niin kuin näet, ei tää tämän kanssa ole kovin käypäinen. Kato. Niin. Tää ei ole nyt helppo nakki. Tää ei ole todellakaan helppo nakki. Miten tän näin helvetin paljon liian iso? Se oli niin virunut se kangas. No sitähän se varmaan on, kun se on vanha. Ja eikö yhtään saa olla yli nuo yhdet kohdat? Mitä kohtaa tarkoitat? Tarkoitan nämä, että ne ei ole ihan kohdillaan. Onko ne toisessa ihan kohdillaan? Kohdallahan ne kyllä on. No, mitäs neuvoks? Purettava nämä sauvat ja pienennettävä. Niinkö? Arvaapa ruppeenko. Voit arvata kaksi kertaa. No jos ne jollain tavalla sopi rypisteltyä. No enpä tiedä saako. Kokeillaan. Katsotaan kestääkö neula sen verran, että saadaan tätä ommeltua edes lähellä. Ei olla helppo meillä. Nyt on paska homma. Tätä kato alaosaa ei voi viruttaa, kun tää on tämmönen. Eihän se virussa. Mun pitää saada työnnettyä tätä toista. En yhtään tiedä saanko. On niin vikkenä. Ja tuo paska tulee tuolta esille. Oota on nimittäin permo mulla pinnassa. Tässähän tätä piettyy yhtä aikaa ja tuolta. Ja sen lisäksi helkutin pieni mahdollisuus siihen, missä kohti ommellaan. Se ei hätä mitään, se tuolla menee yli. Ei se siellä. Tässähän se on se paskakohti. Se nimenomaan. En tiedä saadaanko miten. Ei olisi pitänyt tuosta yleensä kohti purkaa. Pistää sitä tikkiä. Missä ollaan menossa? Hohojaa. Tämän takia minä vihaan tällaisia onteluita. Nää kuuluu ammattilaisille. Mie en oo tämän alan ammattilainen. Vielä pitäis saada näin paljon osumaan tänne kuule. Millä saat? Miltä se näyttää? Haasteelliselta ainakin. Siis miltä se näyttää ulkopuolelta? Paskalta. Ehkä se vinnuu sinne, kun se vettää kiinni. Niin, mutta mie en pääse ompelemaan niin lähelle tätä, että mie saisin tätä edes siististi ommeltua. Sitä mie peleittää. En edes tiedä, mitä tää tulee näyttämään tästä. Pullahtaako tää nahka ulos tätä? Elä mikään naura. Jos se onnistunut, eikö sulle jotta kukkamekkokuosia täällä niin laittaisi? Ei se siitä toinen. Tää on tää ompelu se paska. Kun pitäis saada alkuperäisen näköistä. Kyllä se muuten aika lähelle sinne osuu. Männe. Vittu ommi, anteeks. Ommin niin paskamainen tyyppi, että me sen sinne työnnän, vaikka väkisin. Mutta mites me tästä nyt saa? Sanoppa se. Hei. Tekevä hallinta parit lukkopihit. No meneekö tää nyt oikein ollenkaan? Kun tässä on näin nää. Eikö se mene? Miten se sitten tota saadaan tuo... Jotenkin minusta nyt näyttää, että tää homma ei oo ihan... Hui helkutti täytyy. Kone lähtee käsistä. Kato, kun me otettiin tää täältä nyt näin. Niin, kyllä. Niin. Kyllähän se noin pitää siihen tulla. Niin, mutta kun tuollakin puolen näkyy tikki. Tällä puolen. Sitä me ihmettelee. Millä puolella? Eikö se enää näy? Ei. Nyt mie en tiedä sitten yhtään, miten tätä syötetään.
Syötetäänkö vai juotetaanko? Tää menisi niinku tänne ja sit se menee tästä näin. Se ei tätä ei tarvi, no kyllä tätä jonkun verran pitää niinku näet. Syöttää. Niin kyllä. Onneksi ei purettu kokonaan noita yksiä. Sitten olisi oltu jo ihan umpikuseessa. Joo, minä voin sanoa kyllä kaikille, että tämmöisiä vaikeita näitä auton penkkiä niin en tee muuta kuin itselleni, siis ommi auton. Se riittää. Ensinnäkään ei kädet kestä tätä hommaa enempää. Toiseksi se hermot mennä, joutuu hermo parantumaan. Minä en kyllä yhtään tiedä, kun tuntuu, että ihan millin päässä menee tuosta reunasta tää. Että mitenkä tää kääntyy tänne sitten. Sitten minä huomaan, että on ommeltu väärin koko homma. Missä sinä oot? Karannu on. Hölpöttää vaan yksin näistä käsin arvelit. Minusta tuntuu, että juttukaveri on jo hävinnyt jonnekin. Eikö minusta tuntuu, että minun on hiostettu? Ei hiosteta. Et siihen uskaltaisikaan. Eikä ruveta hengittämään niska. Sitä minä just tarkoitin. Kato nytte. Tuo oli se meidän tyhmyys. Tuohan onneksi tajuttiin ennen kuin kerettiin enemmän. Kato tähän montako kertaa kuule puretta nyt täältä väliltä näitä. Silloin se tekee jo. Minun on koko ajan vaan syötettävä tätä kallasta. Ei kato miten minä saan tää nyt, tääkään ei enää tähän mene. Niinkin verran kulma. Niin tekee hirveen kulma. Tätä pitäisi melkein tätä venyttää ja tätä työntää ja tätä työntää. Seuraavaksi ompelen sormiini. Hitsi mitä. Ommellaan ensin tästä kiinni. Tää ei muuten, tää on niin vaikea. Joo, sitä mietin minnekään asti se piti se kangas edes ommella siihen väliin. Se ei oo perille asti. Tähän väliinkö? Kyllä se varmaan on ommeltava tähän asti. Luulisin. Tai vaanko tähän? Tässä on tämmönen ovella tämmönen. Eikö sulla ole toista tota? Tähän me käy vähän vakkoilemassa pikaisesti. Mutta tämä pitää ommella tähän joka tapauksessa. Niin kyllä se pitää laittaa. Tää nyt on tosi hankala saada tähän. Erittäin tyhmä homma purkaa tämä. Pitkälle, kun ei tullut sitä merkattu mihinkään, kun se taas on vähän irtikin sieltä se saa. Niin. Eihän me muistettu enää sitä tyhmiä kuin ollaan. Tämä tereen muovi on täällä hankala. Terhapana. Saakelit, että koskee rankkeeseen. Ei tuu mitään. Ai saakeli. Ne kärsi ommella. Vit. Mikä kuuntelee? Metsamo mitä? Vittua mä pankki tunti vilimille. En mätä. Mä rupesin katon vaan kevätlintuja. Vit. Millä mie saan tämän? Tää on niin tiukalla. Ei hitsi sentään. Äkkiä siihen jonkunlainen. Järkyttävää. Sitten se on vielä tuolta vähän revennyt tuo. Olipas aika hirveä. Tuota ei pidä ikinä mennä purkamaan tuota kohtaa.
Joo, eikä ompele kovin kansa jälkeen taakse. Voi helkutti. Mie sanon. Perhana. Miksei ompele tähän hyvää, vaikka tuonne teki. Siis tähän on pakko panna tiukemmalle. Kyllä se tähän tekee hyvää, mutta kun siinä on tuo, niin se ei teekään hyvää. No mikä tässä siis? Miten me saan tämän sopivaksi? Pitääkö sitä tuota vähän laittaa? Mutta tuo vaikuttaa enemmänkin siihen. Ei. Se luulisi olevan ihan selvää, että se pannaan löysemmälle. Ei, ei tee hyvää. Ei tee hyvää. No, kokeillaanpa sitten panna tosi tiukalle. Se varmaan liian lyhyesti. On kyllä aikamoista painajaista. Niinkö me testaisin tuota vähän sen? Minkälaisen ala? Ei suostu ollenkaan tekemään hyvää. Ihan hirveetä tekee. Voi ei! Tää nahkaa pitäisi olla mihin tuota testaa. Oh. Nyt on Artsin semmonen homma, että tuo kone ei ompele tuota hyvin. Tekee ihan hirveen jäljen. Joo, mikä sitä voi? No kun en saa säädettyä. En muista, muistatko siihen miten sitä säädettiin? Sitten nyt pitää katsoa, että tähänhän se näytti ihan ok. Niin. Mutta katsopas täältä nahka alta, niin kuule, eipä on nahka alla ok. Siis elää sieltä, katsoppa täällä. Ja nyt ei ole enää noissa säädöissä edes. Tässä on keinonahkaa tähän niin kuin lisäksi ja sen kanssa sitten testata. Joo. Ihan hirveetä. Tästä nurkasta 15 senttiä tänne. Ai niin, on se loppu se, joo. Ajattelin, onko tyttä... 15 senttiä. Niin, tieltä nurkasta. Tuosta ompelleen niin. Nurkasta sinne. Riittääkö se tää nyt tää loppupätkä sit siihen? Eihän se, katossahan on tiellä jossain, mihin se loppuu. Loppu jepi ompelemalta tästä. Niin, eli mennäkö, ei se nyt näe. Mie mietin, että syötinkö me liikaa tänne tätä? En minä tiedä. Et tiedäkö? Mutta ei sillä oo. Jääkö tätä tarpeeksi tänne? No siis, sehän on jossain tota... Missä on mittana? En minä tiedä, missä tällä mittana on. Tässä olla tuolla... Mikä on lähellä? Annapas sieltä. Kiitos tästä. Kiitos tästäkin. Hyvästä. Mie sitä, että ettei jää nyt sitä kangasta puuttumaan, kun mie en yhtään tiedä, minkä verran minun pitää syöttää sitä. Mistä eli tuo? Niin. Tuohon asti ommellaan tieltä niin, tuolla reunaan ja sitten loppu jäpi vappaksi. Niin kyllä, mutta jääkö se niin, koska nythän tätä on syötetty. Niin. Tämä näyttää jollain tavalla siltä, että se olisi pitänyt päättyä tähän. Ja nyt se sinne jää näin. Eli sinne jää aika vähän tätä. Minusta näyttää, että se olisi pitänyt tehdä sillä tavalla... Pitää verrata tuohon pieni. No sitähän mitä sä yrität sanoa, että verta. Mutta... Tuommoinen mitta sillä oli siellä. Niin, mutta se vaan, että jääpikö tämä nyt miten näkyviin, jos sitä puuttuu. Eikö se kielletään sinne alle? Mut miten paljon? Varmaan tuon verran. Pitäisi olla kääntää. Niin. Eli me on syöttänyt liikaa. Purku hommiksi.
purkuhommiksi, usko minuun. Kyllä me vähän niin luulin. Se olisi niin kuin pitänyt sinä tietää, että missä kohti se on. Mutta ihan ensin, kone pitää saada ompelemaan. Keino nahkaa tuolta palaa jostain. Tässä joku se yllättäen. Ja varo tuota saumuria. Tuolla ainakin tuota vaaleita nahkaa. Otan vain tuolla veitelle joku palaa, ettei jää tuota. Niin vaikka. Ihan sama mistä. No niin, no tuo se tänne. Helpompi on kuin tuolla välissä, tasaksi. Tääkin on vielä ohuempaa. Tuplakerro. Voi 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 voi. No tuplakerroinhan se on tuossakin. Niin. Tuplakerroin. Eli näin. Sitten siinä on tommonen. Tätäkin saisi olla oikeastaan lisää. No hei, tuossa on tuo pieni ruino. Sillä kyllä varmaan tätä saa kokonaan tehtyä. Mihinkä suuntaan tätä nyt pitäisi sanoa siihen, kun sieltä on viisas? Sopivaa suuntaan. Sopivaa, niin. Tämän näköistä. Niin, se on niin kuin olisi löysällä. Mutta tämä, niin, tämä niin. Me ei ole helvetin tiukalle vetänyt tämä. Kun minusta siinä ei puolen hommaa tarvinnut kuitenkaan tehdä. Ei sitä sitään minusta. Mutta tällä ylemmällä seudulla. No minä olen sitä vähän säätänyt jo. Hetkinen, vähän kirjaimellä. Mutta tietyllä vaiheessa tämä kirjalla niin se katkaisee sen liian lyhyesti. Nyt on vähän parempi. Nyt on vähän paremmin. Tämä on nyt ihan helvetin tiukalla. Uskaltaako luottaa? Uskon, mutta ei se nyt tuolla, kun se ei... Mut minä luulen, että tätä ehkä pitää nyt. Ootahan, kun minä olin tulossa siihen asiaan tässä. Jäi vielä ajatus kesken äsken. Tuntuisi, että se olisi tässä se paha no, kulma. Pystytkö näistä löytämään sen? Vai voiko se olla vielä enemmän täällä se kulma? Vielä enemmän. Sitten pitäisi vielä enemmän syöttää. Ei voi olla, ei voi olla. Se on ommeltu tuohon asti. Mihin asti? Kato, tiellä ei ole ennen ompelun jälkeen, kun tullaan tuo tuommoinen kulma. Niin tähän asti? Siihen kulmaan. Mutta mihin asti se on täällä ja ollut? Sitten tuota, sattuuko se minnekään lähellekään sitä 15 senttiä, mitä... No, jos nyt otetaan tälleen. Onko sulla se liitä siinä? Siinä on merkki. Ja siinä on jo merkki? Ei, on merkki, kun minun sormi on sillä kohdalla. Sun mitta. Tässä on tuumia. Onko sillä merkitystä? No on sinä sentit. Tasla. Tuossa on se. Ja tuohon kohti niinkin. Niin, on silloin se menee vähän yli. Eli sitten me on syöttänyt vähän liikaa. Pitäisikö sitä vähän purkaa ja vetää sitten? Eiköhän se purkannutkaan. Missä se on se veitsi? Se veitsi on tuossa. En kehtä kokonaan. Mihinkä se jää kiinni? Ei, tää jää jonnekin tänne kiinni. Vähän ota. Reikä. No siitä. Nyt se pitää muistaa, että tuolla on huonot nuo ompelijat. Ne pitää uudestaan ommella.
aika erikoista, että tuohon kohti piti noin paljon syöttää ja tähän sitten näin. Ne on niin paljon vinunnet ja vanunnet ja nuo vanhat. Minä en nyt todellakaan ota pois näitä langanpätkiä. Nämä pitää yrittää sitten saada nätisti pois. Tämä yrittää nojata tuota yhtä vasta. No niin. Terehän on ihan niinku tehtaan tekemä. Nyt on tehtaan tekemä näköinen. Nyt osasivat tehdä. Nyt on täytellinen. Täytellinen. Oi vitsi, en usko, että minä ompelin tuohon. En ei voi usko. Ei sitä pakkoa usko. En voi usko. Ei se ole usko-asia. No se ei ole usko-asia. Usko-asiat on ihan muita tärkeitä nekin. Joo. Se on nyt siinä. Mennät siitä. No testaahan se siihen. Miten se istuuko se siihen yhtä? Kärsikö se istuu? Pitäis tämä istua tähän ja tässä pitäis kärsiä istua. Sitten siihen tulee vielä eri väri. Sen kun saat vielä onnistumaan. Pas vähän kauemmas tuo, niin näkyy kokonaan mitä sä teet. Oi vitsi, miten tuli hyvä. En olisi uskonut. No, mitenkin se tuo nyt jäi tuonne minuun. Oi, kippas nyt sieltä. Mutta tuossa on tämmöistä lötterö. Mutta kun se ei ole vielä painostu siihen. Ai niin, kun siinä on ne yhdet. Avaan, nyt pitää vielä vähän keskittyä. Niin, se on innoittavaa, kun tässä oli löysyyttä. No siinä on semmoset jännät tarrat. Niin siinä on sitä vartenhan sinä sitä löysyttä on, koska siinä on monttu. Kyllä me ei luule, että se siihen istuu paikalle. Joo. Istuu ihan aika nätisti. Kyllä. Itse asiassa. Vähän tuolle veteelle, mutta niihin kaikissa kuvissa mitä on, niin nämä on lutterot. Kyllä ei ole tuolla kuvissa, kun kahto, niin muillekaan kovin hienot. Ei, ja sitä paitsi niillä monilla roikkuu nekin oviverhoilut. Niin. Mutta nämä tuli hyvää. En voi käsittää, että mie pystyn tekemään tuommoista. Löytyi Tereen jalka. Voihan Tere. Onko sullakin Tereet tuossa? Kyllä, mulla on. Hyvä. Mikä tuo, onko sulla Tereitä? Tähän kyllä pitäisi Tereet laittaa. Eikö tässä niin? Nämä onko Tereet mennyt? Venyvät Tereet. Niin, kun se on se hitti tuota se Tere saamolla aivan mekkolisuuden niin. Tulettava tuota. Niin on. Tuolla on katoin pari rullaa Tereettä. Joo. Sinistä. Niin, ja tuolla on, eikö sitä ollut punaistakin? On siellä. On se sohva-alunen täynnä sitä Tereenä on. Välillä ei ole väliä, joko sininen tai punainen, sen voi asiakas niin. Valita. Oi ei. Pitäisiköhän näin omilla, että kato näin, mitä minun niin, auto on tullut, niin Tereettä. Sinistä Tereettä. Mm. Oikeesti pasis. Mm. Tämä on kyllä jännä tämä kiinnityssysteemi, kun täällä on tarrat, mihin tämä painostetaan, tämä pielinen kiinni, niin se jäti tuohon muualle. Niin on, ovella. Tuommoista ei ole sattunut vielä kohdalla. Ei. Mutta yksinkertainen ja no. Voi vitsi, miten siisti on. Jos tämmöisen värisen tekisin vielä, melkein tämä väri välttäisi. Niin ja kunhan se nyt vielä kiristellyt sinne, kun tämä saa niin. Penkin runkoon paikalleen. Tämä on villakangasta kutistua kanssa. Sehän kiristää se kutista. Niin. Ei pidä pestä kuumalla. Ei, tuonne pitää niitä pestä. Tehdä tuohon. Joo, tämä on ihan ok. Oikein. Näin jatkuu Sitikan varustelu tässä mökissä. Niin. Olkaan tuo tuossa. Mutta nyt me lähdetään tosiaankin mehuhommille ja jatketaan tätä sitten kun kerittää. Näihin tunnelmiin. Jes, näinpä tein. No niin, pieni loppukaneetti tähän nyt sitten tähän ompeluhommaan. Joo, eli se olla pieniä kanoottia. Joo. Tosiaan tuossa välitä jäi kuvaamatta sitten sellainen aika pitkä pätkä sitä ompelua, kun
hommat meni pieleen. Eli sitä terempi. Syyllinen on tässä. Ei se ei ole siuvikas, että se meni pieleen. Syyllinenhän on tässä. Mutta siis, että me ollaan molemmat syyllisiä johon. Niin, jäi mehukkaat videot tuonne kuvaamatta, kun annettiin Artsille tehtäväs painaa videon nappia. Eli ei tämä Artsilta tämä kuvaaminen oikein näy onnistuvan. Ei sitä, se pitää olla ihan ykkösajoituksena, jos meillä ei ottaa kuvaa. Niin, no mutta siis tämä oli vaan huuleheitto, johon tullaan kohta. Mutta tosiaankin niin meidän meni vähän pieleen se ompelu sikäli ensin, että siinä oli se tere ja sehän on tosi kovaa sit siinä sisällä, semmoinen muovinen juttu. Ja ei onnistunut sitten sillä yhdellä koneella, sitten kokeiltiin toisella koneella. No, ei se oikein silläkään onnistunut vetoketjun jalan kanssa, liian kauas niin kuin jäi se sauma sitä tereestä. Ja sitten mie olin sitä mieltä, että mulla ei mitään tereen jalkoja ole ja miehän en semmosia käytä, enkä tarvii. Ja hermot meinas jo mennä. Ja sitten löytyikin yksi laatikko, missä oli niitä jalkoja. Siinä oli tereen jalka. Ja itse asiassa kahdelle erikoon tereellekin taisi olla. Niin oli. Niin sitten siihen loppuun tuli se huomautus meillä tosiaankin siihen videoon, että nyt tehdään kaikki tereellä. Niin, kyllä. Siitä tulikin tosi huvittava juttu sitten siitä, että tosiaankin, niin nyt me voidaan tehdä joka vaatteeseen vaikka tereitä, kun meillä on tereen jalka. No niin, kyllä. Se oli niin hauskaa. Hauskaa, kun ensin mennä hermot ja sitten mennä kuolon nauru. Mutta tämmöistä niin, voi sattua. Niin, se männä elämä, semmoista vuoristorattaa. Niin, se männä, mutta se jää nyt sitten videoimatta, kun Artsi ei muistanut painaa nappia. Ei se on ihan sama kuin valokuvien ottaminen noista projektilöistä, että pitäisi ottaa kuvia, on semmoinen ajatus, mutta lopuksi huomaa, että hän niitä sitten on otettu yhtä kuvaa, ei sitä ei tule mitään, ei se vaan niin, ei kerta kaikkiaan. Minä olin vielä sanonut, että paina se nappi, että kun minä olen jo konne. Ei, se ei ole unohtu kaikessa kiireessä tohinassa. Niin, mutta tosissaan, niin kun aina tulee sitä samaa sanomista, että eikö se Artsi voi kuvata ja muuta, niin mennään nyt vielä kerran tähän asiaan. Nyt mun on niinku karva suu tästä villatakista. Ailakin kävi pyörittämässä tuossa takaa. Ailakin kävi korvansa näyttämässä. Niin, tulee Aila näyttämään korvas tänne. Näytä näitä korvat. Mitä sillä on lattialla? Mikä sillä on joku lattialla tuolla? Ailan joku romu. Aila tuli tuommoisen servetin tuohon. Se kävi jo sen roskiksesta hakemassa. No niin. Ja mikä se on? Oi, mitenkäs minä saisin pysymään tämän? No minä olen nyt tässä tämä osassa. Tämä on niin raskasta piellä tätä kameraa. No niin. Niin, semmoinen juttu, että kun sitä aina sanotaan, että eikö Artsi voi kuvata. No, se on ensinnäkin semmoinen juttu, että tähän menee kaikki minun yrityksen kautta nämä hommat. Ja minä teen tosi paljon niin kuin tässä semmoista työtä, mikä ei näy. Eli öisin esimerkiksi laittaa näitä videoita ynnä muuta ja editoin ja tälleen. Ja iltasin ja sitten kun kuvaankin, niin mulla jää sitten omia hommia aika paljon tekemättä. Se on loppujen lopussa useampi tunti aina per video, mikä näihin menee aikaan. Niin, että semmoista niin kuin joutoaikaa. Niin. Voi sanoa, että joutoaika, voisi sitä olla menemättäkin, mutta... Mutta. Ja se joutoaika tälleen, kun minäkin töissä käyn ja sitten illalla olisi jotain mielin tehdä, niin oikeastaan jos minä rupean niitä kuvaamaan, niin puoliakkaan ei saa tehty niistä hommista. Niin ja siinä vaiheessa minä tiedän, että sulla menee hermot. Niin. Koska kyllä Artsiltakin hermot menee. Jos ei se saa tehdä omia hommia, niin sillä menee hermot. Hyvin nopeasti. Sen pitää päästä tallille ja päästä toteuttamaan itteensä. Ja... Niinhän minunkin aina pitäisi, mutta mulla ei mene niin helposti siihen asiaan hermot. Mulla voi mennä muuten hermot sitten kyllä helposti. Eli siinä nyt on se syy sitten, että minkä takia Artsi ei kuvaa, koska sitä ei oikeasti kiinnosta se kuvaaminen. Mutta taas minun kiinnostaa se kuvaaminen ja tavallaan sitten se, että Artsin hommat on minun mielestä niin arvokkaita silleen, että kuvata. Ja on minun omatkin hommat sille katsojaryhmälle. Kaipa ne on vähän erilaista remonttia kuin mitä nämä muut tekee. Niin kuin minun mielestä sinä olet kuitenkin niin lahjakas ja moni voisi olla saada jotain neuvoja ja tuommoisia ohjeita. Ja niin, no se on positiivista, jos sitä jotain illoa on jollekulle, joko hyötyy tai muuta illoa katsella.
Ei siinä mitään. Niin. Ja me tehdään tätä omalla tavallamme. Ja se nyt, että meikäläinen on tässä äänessä, niin se on tässä äänessä ja pyssyy tässä äänessä. Ja tämä niin. On tälleen tehdä. Mulla, ja on tämä, mulla on tämä omallainen kierrätyssysteemi näissä omissa laitteissa, mitä minä tässä hyödynnän ja teen vanhasta itselleni toimivaa. Ja minä en kaipaa uutta ja enkä uusia osia ostaisi, niitä on ihan pakko. Nimenomaan. Enkä miekkään osta mitään uusia sille omiin juttuihin, paitsi lankoja niin. Ja kankata. Ja sitten tämä, mitä tulee sitten näitä muita tehtyä, tämmöisiä kyhäimiä virityksiä, niin se on semmoinen, missä minun hermo leppää, kun sopi vähän pähkäliä ja miettiä, mistä sopi yhdisteltyä tehtyä toimivan laitteen ihan monista eri osista, mitä nyt sattuu löytymään milloinkin. Niin. Ja moni varmaan katsoo näitä ompelujuttujakin, että mitä ne vanhasta tuolleen korjaa, mutta me tehdään tälle. Kyllä, ja sitä paitsi alkuperäistä pitää saada mahdollisimman alkuperäisen näköistä tuommoista, niin silloin pitää korjailla. Niin. Ja arvostella voi sitten, kunhan tuote on tehty. Niin. Mutta nyt oli vähän lähinnä siitä arvostelusta kyse, että miksi Artsi ei tee, kun mietellä pälätä aina, mutta meidän kanava on pälätyskanava. Me ollaan tämmöisiä ja tämmöisenä meidät pitää ottaa. Jos ei kelepa, niin ei ole mikään pakko kahtoa. No mikäpä näin. Ei tarvitse itsensä kidutella, mutta mutta. Kyllähän minun mielestä suuri osa meidän katsojista, jotka meitä katsoo, niin on semmoisia, että tavallaan hyväksyy meidät. Niin, no on. Totta kai minun on niin semmoisia. Eikä me ole pyyvetty sen kummemmin hyväksyntää, mutta tietysti se aina ne rankutus siitä, että eikö se artsikuva ja eikö se artsikuva, niin ihan turha sitä on rankuttaa, kun se niin, ei kuvaa. Se ei ole osa minun se homma. Niin. Sillä saa ainoastaan aikaa sen, että joku kaunis päivä tuntuu siltä, että en kohta kuvan miekkä. Mm. Mutta ei nyt vielä semmoista tietenkään, mutta ärsyttämään kun ruppe, niin eihän tätä ole mikään pakko meikata. Eihän tämä ole mikään pakollinen juttu. Tämä perustuu vapaaehtoisuuteen tämä niin homma. Ja tulot on kuitenkin niin pienet tässä hommassa, että sitä enemmän on vaan haittaa kuin hyötyä. Näistä ei kannata olla yhdellekään tupettajalle katkera. Se on... ei todellakaan. Joo, niin on. Niin ei todellakaan kannata ainakaan olla kellekään katkera, että näillä se nyt hirmu tulee. Ja tietysti semmoiset, joilla on hirveästi katsojia, niin on, varmaan saa mutta ne on tehneet mutta... siihen kyllä niin ison työn, että ne on päässyt siihen tilanteeseen. Ihan että kyllä ne, niin. Se on ansaittu, minä on sitä mieltä. Ei sitä, niin, minä olen samaa mieltä. Ei kannata kellekään olla katkera. Samaa mieltä ja sitten itse kyllä ajattelen sitä, että minä en edes halua mihinkään hirmu rikkauksiin. En todellakaan halua, koska meillähän on kaikkea, mitä me tarvitaan. Ei me tarvita liikaa. Niin, ei se, siitä ei saa kuin harmaata hivuksia lisää, jos joka euron perästä pitää juosta. Niin, on. Ja sitten toisaalta niin minun yrityskin on vain sivutoiminen ja minä haluan, että se pysyy sivutoimisena. Koska minä on kuitenkin jo työkyvyttömyys eläkkeellä, niin emme voi hirveästi hankkia, enkä halua hankkia hirveästi. Joo, tämmöisiä mietteitä tässä näistä hommista taas, mutta niin tosiaankin, niin tämä on tämä meidän tyyli tämmöinen ja tämmöisen se pyssyy. Ihan saapisihan sitä sanoa aina, mutta minun mielestä se on aika turhaa ruveta aina sitä samaa sanomaan, että aika turhaa homma. Onpahan nyt sanottu tämmöisiä perustavia asioita liittyen tähän tilanteeseen, niin, niin jos joku sitä on kuitenkin miettinyt. Niin on. Ja me molemmat ollaan semmoista, että me tarvitaan kuitenkin ne omat aikamme ja omalla tavalla me tehdään hommat. Ja muilla tavoilla me ei hommia voi oikein tehdä. Niin, kyllähän mullekin olisi tarjolla vaikka minkä näköistä remonttia. Mie en oikeastaan halua tehdä, eikä mulla ole virmaakaan tehdä enemmän virallisissa saakka tehdä kellekään mitään. Ja kun minua ärsyttää se, kun omiakin rojektia on niin paljon. Siis ei sinun varmaan ärsytä, että omia rojekteja on paljon, mutta niin ei ärsytä, jos mutta joku siis niin vielä haluaa niin siihen jotain muuta. Niin. Niin, ja sitten kun monikin arvelloo, kun sanoo, että kun tässä on nyt vähän kiire, että ei nyt ei millä, ei, että no entäs kahden viikon päästä, no se kahden viikon päästä on ihan olematon aika. Sanoisin näin, että kahden vuoden päästä, niin no sekin voi olla, olematon aika, mutta näitä on näitä rojekteja, niin on varmaan mullakin nyt. Niin on sulla moneksi vuodeksi. On. Ja kun niin näkyy on koko ajan tulevan lisseen, vaikka ei oikein ehtimellä edes eti. Niin, ja minä olen kyllä huomannut samaa, että siis vaikka en käy töissä, niin nykyisin on ihan älytön kiire.
Niin, tekemistä on. Mitään. Mulla on aina jotain projektia. Mm. Aina on joku homma kesken. Ja aina tulee aloitettu uusia. Niin. Kuuluu tietysti luonteen vikoihin. Niin. Mutta tämmöistä. Se on tätä meidän elämää. Mm. Puha tämä, on. Tämmöisiin terveisiin nyt tällä erää. Joo. Jatketaan sitä ompelua sitten myöhemmin. Tänään piti lopettaa. Joo. Lopettaa jo homma, kun tuli tuohon Mikaankin tuohon ja mukavampi oli lähteä jo niin. Eiköhän tämä päivä vielä pulukassa ole, vaikka kello näyttää 9:30, uuni on tuossa takana lämpimässä. Niin, no ei. Tämä on sitä niin sanottua vappa-aikkaa. Tietysti aika monesti miehyyden tukki uunin lämmittämisen tien vielä jotain muuta sille aikaa. Niin on. Ja minulla on vielä muutama video pitää tehdä tuossa. Ja... Mm. Samalla tuossa teen, kun kahtelen tuota telkkaria ja neulon, niin samalla teen sitten siinä videoita myöskin. Ja... Niin, rantoja sitten tulee se monta. Näin se on. Mutta nyt me ruvetaan rentoutumaan kuitenkin tässä näin sisällä. Lopultakin ja ehkä vähän iltapallaa otetaan. Jotakin pientä pitää porasta. Näihin terveisiin. No niin. Moro. Morjens.